No niin, nyt me olimme äsken tuossa rakennuksessa. Tuossa rakennuksessa näin. Joo. Niin me olimme äsken laulamassa karaokea siellä. Ja me oli. Pekka lauloo hyviä lauluja. Siinä on Pekka Saukkonen. Niin, on yhden ensi viikon kuulemakin asiaan liittyvä kappaleen. Saipa. Tää. Niin. Sitten yhden entisen työtoverin kanssa, kun hän halusi minun kanssa taustalaulajaksi. Eikö se ole näin? Mm. No, mites muuten tämä päivä on mennyt? Siinähän on mennyt ihan kivasti. Että oltiin ulkona ja nähtiin tuttukin henkilö. Siellä satamassa. Jep. Niin, että siihen. Ja sitten yhden Saipan pelaajankin livenä, kun oli itsekseen. Ai jaha, tossa meni saipalainen ja niin poispäin. Että, miten sinun päivä on mennyt? No mites minun päivä? Minun päivä on mennyt hyvin. Käytiin satamassa ja käytiin siellä vessassa siellä satamassa. Meisi mennä jumiin, mutta on se tajusin. No kun minä laitoin sen jumiin, ettei sinne kukaan piäsi. Ei mun aikana kukaan tullut. Että näin. Niitä. Että hyvinhän tää päivä. Ja näinhän se on, että... Näin se Pekan loma toi. Nyt kun saadaan Matin ja Tepon näissä kesälomaa toimintille, näin se joululoma toimii. Kun sen oikean kohtaa. Näin se joululoma toimii. La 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 la. Mitä näin? Ei ole täällä näin. Mitä näin? Ai nyt taas kasat. Huhhuh, no niin se siitä. Onko siinä kukkia näköjään? Hyi. Ai jaha. Jätskiauto. Niin. On jäätöauto. Kukkia. Kukkia, kakkia. Minä onko menen. Onko jäätöauto ääni? Oho. Älä nyt siihen. Joskus on. Voittais tuokin käydä jos... Hyi! Ai, on tosi paikka siellä. On. Mistä lähti? Tosi sirenikukkaa ja mitä kaikkea. La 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 la. Näin se joululoma tuo. Puussa. Niin. Huhhuh. Kohta meikään on jo kotona na na na. Niin. Joku tuntee tämän alueen. Ei tunne, joku huruukko asuu tuossa. Tämä huruukko asuu tässä talossa. Tuollahan sen parveke on, YK-kone. Tuo tuossa, tuo. Niin tuo viimeinen lasitettu. Mm. Että näin se on. Että... Ettäpä näin. Montas minuuttia on tullut jo? 3 minuuttia. Että... Vaikka vähän meskaakaan mopo, mutta ihan hauska. Mutta yksi entinen työtoveri antoi sanoa, kiitos taustalaulaja. Hän vähän halusi yhdessä, ei se ole näin. Mm. Miten sinä ajattelit sen asian? No, se karkas mopo. Niin, että tällaista. Näin se on. Että. Mutta nähdäänkö huomennana? Nähdään. Ja pieni koira siihen pieni koira näin. Sitä sä kuulet aika paikoisista, niin kun oot huomannut. Jep. Niin. Oliko sinusta kiva olla kerrankin ilman yhtä tietty työntekijää? Vastahan se siihen. Oli! Niin. Sä ainakin rauhassa lauleskel. Ja. Ja nyt voi rauhassa mennä kotiinkin. Ja ei näet määtyn ohjelmakin, ei salkka riitä, että tällaista. Näinhän on. Se on. Että. Näin! Äväväväv. Kusti hiljaa siinä. Ai, että tämmöstä kun pitää tehdä. Ei ole täällä. Näin. Ei ole täällä. Kusti hiljaa. Lokki hiljaa. Lokki A. Lokki A. Paskoo päälle. Ai jaha. Mutta haluatko se vielä kuvata vai haluatko? No voi se, kun 5 minuuttia on mennyt, niin mie se. Kot mie, katsotaan.
että tällaista. Että tämmönen.